kerran sääni. Jos et oo osallisena, ymmärrän et bänni. Nää tyypit ei oo tullu tänne, ole hiljaa. Varoituksen sana, meil on aamun asti virtaa. Hei, hei, aamun asti virtaa. Hei, hei, aamun asti virtaa. Hei, hei, aamun asti virtaa. Yeah. Tää on parasta allamaa, mun saltava basso alta kaataa. Onneks kaverit aina auttaa ylös. Miten näin paljon voi tapahtua yhdessä yös? Yhteisön voima kasvaa ainoastaan, jos se yhdessä syö. Meillä on kaikenlaista, kun maistaa mitä on tarjolla. Spesiaalimpaa saattaa ja musta alo harjata. Tää tsunami flow, iskee mut ei tarvit paeta. Ota se vastaan bro, ei täs pahaa jaeta. Tälle katsotaan hyvällä mitä mikä rikkoo meidän flow. Murtajat murskataan kynällä terävälläkin, on ehdoton. Hermasto vastaan, ottaa viikin loppu, tulos armoton. Aina vaan kun mastodon, ja show must go on. Niin kauan kun virtaa riittää, ja sitähän kyllä riittää. Tää rytmiin hyppivä yleisö on itsessään mulle feedback. Vasto on lisää niinpä, ja kaikki kyllä kiittää. Kaikki kyllä kiittää, yeah. Tää rytma aiheuttaa sun alakerran sääni. Jos et oo osallisena, ymmärrän et bänni. Nää tyypit ei oo tullu tänne, ole hiljaa. Varoituksen sana, meil on aamun asti virtaa. Hei, hei, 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 chef life shit show, kontrolloitu räjähdys. Seiskas tekas redisit ku hälytys. Ongelmista bongilista täytyy. Ratkomisen taidolla mokilta välttyy. Monta rautaa tulee samaan aikaan aina. Fly lifestyle, joka aika paljon painaa. Mut vapaa tekemään mitä haluun, taide on mun työkalu. Vähän niinku veitsi mun handus, vanhan liiton tyylin. Puffaan roskisten luona spattuu. Tyyris luokin noire ampuu. Hehkuvat tahut viittineen magneettisesti tarttuu. Pommi, otta nimi haltuu. Mut tuossa ajat taattuu, siks tää tuote laatuu. Nyt oleskellaan virtauksen numenis, sotessis tunnelis. Mikki stressi uhkeni, vaik irti pari mutteri. Setti silti suht hevi. Kerroksikkaa näin mun tekstit, muistuttaa burgeri, yeah. Tää rinna aiheuttaa sun alakerran sääni. Jos et oo osallisena, ymmärrän et bänni. Nää tyypit ei oo tullu tänne, ole hiljaa. Varoituksen sana, meil on aamun asti virtaa. Hei, hei, aamun asti virtaa. Hei, hei, aamun asti virtaa. Hei, aamun asti virtaa. Nulma herra. Jakso 5, episodi, eikö seasoni 3. Joo. On juuri alkanut. Olemme täällä studiolla. Meillä on ollut pieni hätätilanne tässä päällä. Kohtasimme suuren onnettomuuden, kerromme siitä lisää tuonnempana tässä lähetyksessä. Sekä myös tulevista vieraista, joita meillä on mittavasti. Minä olen Julma Henri, olen tänään tässä hostina tässä Julma Henri ja ystävät -ohjelmassa. Ja toisena hostina meillä on lomaa viettävä Seppo Lampela, joka on nyt laittanut laptopin kiinni ja tutkii ihmeellistä maailmaa ihan uudella intensiteetillä. Sitten kuvauspäällikkönä tuttuun tapa Paneas Pena ja dekkien takana DJ Loustis. Oliks toi Loustis sun biitti? Toi ei ollut mun biitti. Se ei ollut, mutta toi oli helvetin hyvä. Joo, kiva olla täällä jälleen kerran. Otetaan alkuun tämä homma. Viimeksi kuvattiin pystyssä, se sai erittäin suurta kritiikkiä. Me katsottiin päästä tämmöiseen helvetin linjavitun juttu, että ihmiset, jotka selaa YouTube-shortseja, voi nähdä meidän niin kuin liveen. Mutta se oli kyllä kaiken tavoin aika vitun perseestä, joten siitä on nyt luovuttu. Eli olitte osa ihmiskoetta ja fuck that shit. Mutta kiva olla täällä kuitenkin. Hyvää Jeesuksen teloittamisen päivää. Noniin. Etukäteen jo. Kunnioitamme kaikkia näkemyksiä, mutta menemme nyt kuitenkin vieraaseen. Meillä on tänään vieraana räppäri, kokki, eri aistien maustaja. Mukana ollut erinäisissä kokoonpanoissa ja eri nimillä. No varmaan vuodesta 2005 muistan kuulleeni ensimmäisen kerran. Silloin hän oli Aisti ja Emeto -yhtyeessä toisena henkilönä. Sitten lähti soolouralle Emesis -nimellä. Ja sen jälkeen Henri Noir -nimellä. Henrin oire. Moi! Tervetuloa. Tervetuloa.
Kiitos. Long time no see. Alapa. Ja tästä on hetki aikaa. Tuo heti kun mä tarraan tuohon uuteen, tai uudempaan mitä tässä kuunneltiin, niin se on selkeästi, sulla oli paljon synkempi lähestymistapa silloin. Oli, kaikki oli jotenkin darkimpaa. Niin oli, niin oli. Alkaako testosteronit laskea vai mitä? Varmaan joo. Ikä etu yksin. Joo. Ei jaksa enää huutaa silleen. Ei sitä jaksa ikuisuuksia synkistellä. Vähän sitäkin toki, mutta ei se täysin. On. Ei täysin sellaista. Tulee sävyjä. Joo, kyllä. Ja sitten synkkyys, että eihän... Se voi olla synkkyys ja aitous, eihän ne voi olla pelkkiä synonyymejä. Että niin kuin, että mulla on vitun paha mieli koko aikaa, maailma on paska, vitu asiaa. Että niin kuin, täytyy muistaa noin hyvät. Ja sitä paitsi respektoista, että sä pidät junkkaa Suomessa yllä. Että toi niin kuin, mä aina diggaan. Mä jotenkin, me ollaan Henkan kanssa tehty se yksi, muistatko se? No ei kyllä varmaan. Ihan vitun varmasti ollaan tehty. Milloin ollaan tehty? Ihan meidän studio, sit se, mä tein sit sen reggae-remixin vielä. Minkä helvetin? Se oli se Vivaras tilaa, kun laulo Elvis, kun selvis, se on se vitun pankkiirijengi. Selaile puhelinluetteloa, kuka saa nyt kuolla, muistatko se? En helvetissä muista. On, sit se oli se, siinä oli tää näin se, voi herranjumala se kertsi. Mä kyllä karjasen sen sit, kun se tulee, Mutta ihan varmasti ollaan tehty junkka. No, joka tapauksessa mä junkka, niin kuin, mä haluan nähdä sen niin kuin tulevan uudestaan ja tekevän niin kuin ison nousu, että onhan toi nyt ihan huikea räppää. Drum and bassia siis varsinkin keikolla huomaa, että jengi lähtee kyllä liikenteeseen ihan eri tavalla kuin tollaista laittaa soimaan. Ja mä oon samaa mieltä. Ja pakko shoutoutti Pommi-nimisen tuottajan biitti toi Virtaa. Hieno. Erittäin kovaa. Tehdään varmaan lisääkin noita, että varmaan tämmönen EP tulossa näitä junkkahässäköitä. No hirveesti ei ole kyllä kuullut tommosia junkka, ainakaan suomeksi mitään junkkahommia. Aika vähän. Ei tullut kyllä yhtään mieleen nyt. Varmaan niitä on, mutta ei mikään kello ei soi, että olisi. Vallanpitäjä ei vallasta luovu. Vallanpitäjä ei vallasta luovu. Niin se oli. Jumala, se oli se junkka. Onko sulla niinku... Millä levyllä se saattaa? Ei se ollut, siis. Me tehtiin ihan vaan niinku me tehtiin ihan yhtenä biisinä. Sä halusit, se on sama aikaa kun me tehtiin se Pomot tykkää, Pomot tyytyy, kun Vetos tuli laulaa se ykkakko. Niin se oli sitä aikaa, kun sulla oli semmonen luova kausi. Onko tää sama aika kun tehtiin se Melt the Crocs into Rubber Sombreros tämmönen tulkinta, mikä poistettiin kyllä sit saman tien kun se oli tehty. Muistatko tää? Tää eksyy aiheesta. Mä en tiedä, onks Kalella saattaa olla joku tämmönen reilumpi ulospuhallus, kun se on saanut tämän stressin pois. Tai näin, nyt sun ajattelu on ehkä häiriintynyt, mutta hei, keväällä sitä esiintyy ihmisillä muuta. Mutta edelleen, sori, mä en häiritä. Ei mitään, ei mitään. Niinku, mielenkiintoisia juttuja. Hienoa, että tekijät niinku, tänne. Mun tämän. Mielestä se oli nerokas idea, että sitten kun krokseista aika jättää trendistä. Kyllä. Niin keksi sellaisen laitteen, että ihmiset vois torille tuoda sen, sulattaa sen sellaiseksi kumiseksi sombreroksi, joka on sateen varjo. Joo. Tästä oli siis biisi, mikä Kertsissä Henkka lauloi. Melt the Crocs into Rubber Sombreros. Se oli siinä semmoinen country-tyyppinen intonaatio siinä. Okei, mua harmittaa, että mä oon missannut ihan totta. Kaikki muutkin on missannut, se nimittäin poistettiin se biisi välittömästi sen studion koneelta, kun se oli tehty ja Henkan kommenttilla, no pitää sitä välillä tehdä niitä paskaa. Muistan tän edelleen. Joo. No mutta joka tapauksessa jätket oli alun perin niin Aisti ja Emeton kanssa Ähky Recordsilla ja teitte semmoista horrorcore-tyyppistä runttausta. Muistan silloin. Ja se oli aika kova se teidän lätty, siinähän oli fiittejäkin oli Davosta ja oliko se Kasperi ja... Joo, Adebisi Konna oli siinä. Joo. Oliko jätkäkin siinä? Ei ollut. Ei, mä en tainnut olla siinä, mutta mä seurasin silloin aika läheltä sitä. Olisit kyllä sopinut siihen levyllä. Kyllä. Ja muuten, joo, siis se oli just multa oli tullut sitä matskua. Jäbäkin oli siinä. Joo. Niin se oli sitä ähkyn, tavallaan ähkyrosteria, että siis mä muistan tän näin, niin ja niinku... Jo siinähän oli, mä siitä muistan, sulla oli tuommoinen vähän breakimpiin biitteihin tuommoinen tietty... Oliko se niinku dubstepin päin? Se oli se päin, se oli niinku dubstepin, mutta oli siinä grime-vaikutteita myös. Että tämähän oli Katumikon, ystäväni Katumikon tuottama kokonaan tasolla se levy. Siitä lähti niinku liikenteeseen tämä hommeli.
rap-hommeli. Ja Aistihan oli jo julkaissut siihen mennessä jo jotain biisejä, sanot ihan suosiotakin. Joilla... Niin, kuudes Aisti. Kuudes Aisti, joo. Joo, ja tavattiin tosiaan, oltiin 17-vuotiaana. Kotibileissä Vuosaaressa tavattiin ja joo, siitä se sitten lähti. Ettekö te, muistaaks mä väärin, mutta ettekö te aika paljon siellä nuorten mediassa silloin ollut? Joo, niin kuin... Matstakilan. Joo, just täällä, terveisiä. Hattu tehdas, joo, terveisiä. Niin, jos se, kun siihen oli myös semmoinen aika monen hautomo, siellä on tosi moni niin kuin nykyajan vaikuttava räppäri ollut niin kuin, tavallaan te, nuorisotyön piirissä, vaikka se jengi ei enää ollutkaan niin nuori, että siellä oli niin kuin, nämä Yellowmark-jätkätkin oli jo yli parikymppisiä ja tälleen, mutta se oli semmoinen kunnon synergiahautomo, mä muistan. Joo, kyllä. Joo, kiitokset siitä Matsille, että tota, sehän tuotti meidän, itse asiassa siinä oli siinä meidän levyllä Matsin tuottama biisi, Nähään helvetissä, no, eka biisi. Joo. Joo. Ei, sen mä muistan, kun te duunasitte sitä. Mä taisin kuulla sen niin kuin studion koneelta siellä. Joo, muistan biisin. Joo. Eikö se ollut vielä silleen, että se oli Emeto feat. Kuudes Aisti, että se ei ollut vielä Aisti ja Emeto? Nähään helvetissä biisi. Joo, Nähään helvetissä. Ei, silloin oli joku niin kuin... Mikäs se olikin? Helsinki Freedom Records. Niin oli, joo. Siinä oli se niinku sinkkuna se biisi. Joo, se päätyi sitten niinku meidän yhteis- näin olikin, joo. Levyllä se biisi. Voisi känkänen vaan huutaa siinä Kuudes Aisti siinä niinku kertsissä silleen niin tavallaan. Sä muistat paremmin kuin mä niin tämän asian. Joo. En ole tätä levyä ihan hirveästi kuunnellut sen jälkeen. Joo, siis Aisti ja Emmet oli ihan meikän lemppari juttuja suomiräpissä silloin kun se tuli. Ja on siis nice. Mun Extrus on edelleen vieläkin erittäin niin pätevä platta, sen todella hyviä biisejä. Kiitos kun sanoit, mä just yritin sitä Exitus, joo nimenomaan. Mutta siinä joo, mä muistan siitä levystä lähinnä just, että se ei ollut, no kun suomiräppi oli silloin kuitenkin lastenkengissä, että se oli aika semmoista hip-hoppia, boom-bappia, niin siinä oli heti sitä vähän rikotumpaa. Niin mä kelasin, että tästä saattaa jotain tullakin, niin kuin nyt äsken tuli todistettu, että näin mä tulee. Kyllähän siitä jotain tuli, joo. Ainakin oli niinku silleen erilainen homma. Et kyllä mä niinku näen sen jonkinlaisena semmosena kulttiklassikkona sen albumin. Että se on, synkkähän se oli mikä. Ja on kiitollinen, että saatiin siihen loistavat fiitit. Ja joo, siitä se sitten niinku lähti. Mutta se on kyllä itselle semmonen niinku, tälleen niin kuin jälkikäteen ajateltu, niin se on vähän vaikea mun kuunnella sitä levyä. Et se on varmaan joku mun ääni, joku semmonen uhmakas meininki, niin se on vähän vaikea niin kuin itse kuunnella sitä matskua enää. Kyllä, mutta ymmärrän. Siitä on tullut kyllä paljon hyvää palautetta. Lähestulkoon kaikki aina kehuu sitä. Ei, mutta sehän oli just ehkä silleen, mikä jos sitä pitäisi kriittiseen korvaan sanotuksi, niin se ehkä oli vähän itsetarkoituksellisen synkkä. Niin no, jossain arvostelussa niin kuin kutsuttiin nihilistiseksi albumiksi. Silleen se niin kuin, mutta... Siis... Mutta olihan se tuotanto sillä lailla, että se tuotanto oli mun mielestä... Se oli tosi niin kuin... En mä tiedä. Jotenkin tuntuu, ainakin nyt kun katsoo, että se oli erilaista muihin verrattuna siihen aikaan, mutta... Kuitenkin, että sehän oli semmoista tosi synkkää ja just semmoista... No sieltä dubstepistä. Mistä se tuli? Oliko teillä jotakin niin kuin... Tai sillä Katumikolla, oliko sillä jotakin dubstep-intoilua siinä kohtaa, vai mistä se tuli se maailma? Joo, kyllä se on niin kuin yhteisidea, muistan, että Mikon kanssa, kun näitä pähkäiltiin näitä, että minkälaista se tuotanto voisi olla, niin kyllä hänkin on niin kuin aina digannut bassomusiikista ja enemmän tota niin kuin brittisoundia. Ja itse olen kanssa niin kuin fanitan edelleen älyttömästi niin kuin 2000-luvun alun dubstep-meininkejä. Niin. Siitä se inspis tuli, että ei silloin mä en niin kuin tehnyt ollenkaan mitään boom bappia. Et mä oon oikeastaan vasta niin kuin pari vuotta sitten ruvennut tekemään boom bappi-räppiä, joka on kyllä hyvä asia. Se on myös ihan hemmetin kiva. Mutta joo, dubsteppi ja grime on aina ollut mulle niin kuin lähellä sydäntä. No silloinhan oli, että dubstep oli tosi niin kuin pinnalla ja oli isoja klubeja. Helsingissäkin ramppasi niitä alan tuottajia briteistä. Tuolla kutosella oli Slamittia ja mitä kaikkea näitä niin klubi-iltoja. Sitten varmaan jossakin vaiheessa se meni vaan niin isoksi, että se tuli Skrillexit ja
se pilas mulle sen, niinku se niin. Soundin muutos pilas mulle sen genren vähän niinku. Tuli se boblausjuttu ja se lähti ihan lapasesta jotenkin. Joo, ja sit se pitää muistaa dubstep itsessään tolleen musagenren on tosi, jos se perustuu johonkin bassotrioliin, niin se on aika ahdas. Sitä ei voi loputtomasti replikoida, koska se on niinku tavallaan vähän genrenä, anteeksi kaikille dubstep-jätkille, mutta mun näkemys on vähän semmoinen, että se olisi niinku one trick pony. Eli sit kun se bassotrioli on käytetty loppuun, niin sit se on vaan käytetty, että ai se on tätä. Niinku, mutta totta kai sitä voi rikkoa eri tahteihin. Siinä on se snare. Mun mielestä eikö se ole se tunnusmerkki, että se snare tulee aina siihen samaan kohtaan? Joo, ja helvetin lujaa. Niin. Vähän liiankin lujaa. Se on kuin hidas. Joo. Ja sit se rikkoo se bum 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 bum. Mut onhan Grimeissa esimerkiksi miettii sitä, että siihen on eri suuntauksia tosi todella niin paljon. Se on taas hyvin, en mä tiedä, ite on saanut sit todella paljon niin kuin irti. Meillä oli se sama homma, että me ollaan molemmat fiilistelty sitä 2000-luvun alun. Silloin Kane on ja DC Rascal tuli ja Devlin on tehnyt ekat juttunsa ja nää. Mutta siinä on kyllä iso variaatio. Mutta se on vaan se, että synkkää, semmoista ilkeitä bassovoittoista musaa, niin sitä on ihan helvetin siisti niin kuunnella. Joo. Sen takia pidin myös aistin äänetön levystä, koska siinä on sitä samaa. Niin no ilman kanssa. Onko muuten nykypäivänä, siis niin kuin, kertokaa tyhmä, koska grime on mullekin, mä diggasin kanssa kovasti. Niin kuin, ja brittihommat on mulle kanssa jotenkin, ne on tosi erilaista. Niin, onko Suomessa nyt sit ketään semmoisia niin kuin isoja grime-artisteja? No. Varmaan tunnen tuon Horsatak Squadin. Niin jaa, joo, niin joo. Pioneereina. Joo, tälleen, joo. Näin. Joo. Mutta ne räppää niinku hevosista. Niin. Niin. Aika paljon pystyy hevosista kertoa. Arvostan kyllä tätä bändiä. Joo, ja siis kertoo taidosta. Joo. Ei tarvii kuin yhden aiheen. Että... Niinku, no mehän ollaan esimerkiksi molemmat tehty grimeä. Kyllä. Itsekin olen tehnyt grimeä niinku useamman biisin tarvitaan. Joo. Näin, mutta en mä tiedä, onko sitten sellaisia niinku kovin... No Horsatak Squad on varmaan se iso nimi sellainen. En mä tiedä, kuinka isosti se on niinku ikinä. Niinku ei se olekin mikään niinku iso juttu olla, että se alakulttuurihomma. Siis grime on helvetin mielenkiintoinen. No musta siihen on vaan tosi miellyttävä räppää. Et se on nyt niinku teknisempää ja siinä pääsee leikkiin ehkä vähän enemmän niinku pattern-hommilla. Ja se ehkä vaatikin, kun se on omalla tavallaan, vaikka se on rytmisesti rikasta, niin sit se on aina tosi siis silleen monotonisempaa. Et siinä ei niinku sampleen, silleen voi ridaa sen sampleen loputtomiin. Niin. Eikö mä siinä Henri Julkkari keikalla viimeksi, eli toisen Henri Julkkari keikalla, missä jatka oli myös esiintymässä kaksi Henriä samalla lavalla siis silloin. Me juteltiin just siitä, jotakin biittiä me kuunneltiin. Se oli silleen, että se on... Grime on niinku sellaista, että sä et voi räppää siihen tyylisesti, tai se kuulostaa ihan vitun paskaa. Sä et voi olla huono. No, grime-biitin päälle. Siinä pitää olla jotain, muuten se kuulostaa niinku ihan hirveeltä ripulista. Joo. Se ei anna anteeksi oikein. Kyllä. Se pitää heittää tietylle energialle, niin voimakkaalla energialle. Siinä on se tietty, se vaatii vähän sellaista tietynlaista. Ja harmi, kun Suomessa ei ole britti-aksenttia, kun mun mielestä se on se britti ihan, britti semmoinen kunnon kokonen, se niinku tekee. Mä oon aina rakastanut enemmän sitä kuin eri jenkki-aksentteja. Ja muutenkin britti-soundi on aina ollut mulle niin kuin lähempänä kuin jenkki-rappi. Vaikka jenkki-rappiakin kuuntelen enemmän East Coast-meininkiä, mutta kyllä se britti... Britti niin kuin meininki sai mut ehkä niin kuin itse tekemään sitä rappia. Et mähän kelasin joskus teininä, että mä rupean tekemään metallimusaa. Siitä mä oon niin kuin aloittanut, että mä kuuntelin tosi paljon enemmän. Niin kuin Slipknotti. Se oli mulle semmonen, niin kuin, että joskus halusin, mä haluan tehdä tällaista. Mutta sitten se meni sitten niin kuin räppiin. Mä kun tapasin aistin ja jotenkin sitä kautta sitten niin kuin se meni räppihommiin. Joo, ne useasti käytännön asioita, kun siis sä et tarvii bändiä, sit, kun se on, että niin. Meet bändikaa treenaa 1,5 vuotta, että sä pääset keikalle, tai sitten sä meet studioon, sulla on joku hyvä biitti, niin jep. Se niin kuin, käytännön syystäkin räppi on sit easy. Ja toi, niin kuin, joo, mä itse toi yksi, mikä Briteistä, mikä on meitsin vallottanut silloin harvoin, kun musaa kuuntelin, niin Hacktivist, oot sä tyyppappa, sit se on, mä luulen, että voit saada siitä paljon. Sehän on niinku grime ja metalli päällä. Joo, se on niinku metalli grime. Pitää laittaa. Siinä on kaksi räppäriä, jotka sit vetää siinä niinku. Se on mä digga. Se on tosi rikasta. Mut joo. Mut joka siis musiikkityylilajeista niinku mä oon tykännyt aina tehdä vähän kaikkea. Et mä kyllästyn hiton nopeasti. Et mä en pystyisi tekemään vaan yhtä genreä. Et nyt onneksi niinku silleen näin vanhana ruvennut vasta tekemään tätä boom bappia, koska niin kuin Amirin kanssa. Et mulla ei yhtäkään boom bappi biisiä tehty ennen kuin
otin yhteyttä Amiriin ja sit, siitä se homma lähti. Ja se on myös ollut niinku räppärinä äärimmäisen tärkeää mulle, että päässyt niinku tekemään tätä myös. Niin teillä on nyt Lost Beastin kanssa ilmeisesti työstössä koko ajan uutta tavaraa. Yeah. Mutta sen verran vielä, jos mennään tuohon taaksepäin, niin sä sitten niin lähditte eri teille sitä Aistia Emetosta ja sitten tuli Emesis. Joo. Niin miten sä kuvailisit sitä muutosta siitä Emetosta Emesikseen? No, sehän on niinku sama tuottajat, Katu Mikko ja minä ollaan niinku oltiin Emesis. Okei. Nyt ei ole enää olemassa tätä bändiä. Mutta se vähän alkoi siitä, että kun ei oikein ketään pysty pakottaa kuitenkaan tekemään musaa, että se Aistielle ei ollut ehkä samanlaista intoa sitten sen levyn jälkeen niin kuin jatkaa musiikin tekemistä, niin sitten jatkettiin Mikon kanssa ja soundi meni sitten, me julkaistiin se Univelka-niminen albumi, oliko se sitten 2014 tai jotain tuommoista, niin kyllä se meni vähän chillimpään suuntaan, mutta oli sekin vielä aika semmoista synkkää kamaa. Se oli semmoinen 16 kappaleen niin kuin vähän liiankin pitkä ehkä levy, mutta kokeellista semmoista niin kuin konemusa-räppi-hommaa. Tällä levyllä on nimenomaan tämä Tarantella-biisi. Joo, kyllä, Jontti Messis. Ihan äärimmäisen kova biisi. Tuli hirveässä luukutuksessa ja niin kuin silloin. Joo. Se oli, on siinä niin kuin samoja elementtejä, toki tuotannut, sama tuottaja tietenkin ja näin, mutta ei ehkä ihan niin sellaista niin kuin naamaa polkemista joo. Pelkästään. Niin kuin, vähän sellaista, niin kuin, Tarantella-biisi muistan tosi hyvin. Siinä on makea sellainen jotenkin, että sehän olisi hirveän synkkä biitti tavallaan. Ei. Iskevä, mutta joo. Joo, kuitenkin kun ja siihen Jontihan siinä, mä en muista mikä se levy, siitä on remix-versio myös olemassa. Sekin oli ihan kova. Kyllä. Kova. Ja kyllä siinä oli muitakin, siinä oli Huge L oli siinä. Fittas siinä levyllä ja Davo oli siinäkin levyllä. Itseasiassa messissä. Myös ensimmäisessä siinä Exitus-levyllä. Niin ettei ehkä voi sanoa, että vähän oli laajemmalti tätä soundia ja fiittejä ja ei ollut ehkä niin siinä samassa. Se oli ehkä vähän kokeellisempi. Okei. Se Univelka-albumi. Ja sittenhän sit sen jälkeen julkaistiin vielä sitten se Observoija-niminen EP, Emesis nimellä, 4 biisin. Se tuli Monspin kautta, taisi olla 2018. Oliko Kepeä vielä silloin kuvioissa? En mä ollut missään tekemisissä kenenkäänkaan. Ne vaan julkaisi sen. Mä en muista. Taisi olla. Kyllä jotain niitä aikoja se taisi olla. Olis varmaan se ihan kyllä ollut. Joo. Eikö se myyty sinne Warnerille? Joo, mutta mä just yritän pääni puhki miettiä, kun mä muistan, kun Kepe vielä silloin lähetti emailin, että niin kuin mulle, kun siis mä nyt oon ollut, niin että mitä sä ajattelet, että mä myytän Warnerille tämän. Niin mä ajattelin, että rahat ja juokseet, sä oot tehnyt kyllä oman osuutesi. Sitten se oli, että kiitti, että tää on hyvä juttu. Mutta mä en nyt muista kuolemakseni sitä vuotta. Mutta sai kuitenkin hyvät eläkerahat siitä ja ansaitusti. Mm. Saiko sen ne pieninä seteleinä vai? Ai Kepe? Niin. En mä tiedä sen rahoista. Sivukysymys. Mutta joka tapauksessa niin se Monspin kautta sitten putkahti ja oliko se sitten samoissa teemoissa tämän ensimmäisen kanssa? Ei, se oli paljon iloisempi. Okei, eli siinä alkoi jonkinlainen muutostila sitten. Jotain tällaista. Joo. Siinä oli Puppa J muun muassa. Okei. Siinä Hyvyys-niminen kappale. Ihan biisin nimestäkin voi päätellä, että meni vähän semmoiseen kivempaan suuntaan se musa. Ja siinäkin oli yksi drum and bass biisi nimeltä Huumeemme, joka on ihan kova kyllä, missä oli Hurskasen Jussi soitti siihen live saksofonit. Saksofonijunkka. Se oli huuhu. Se oli dope. Mä muistan ton biisin. Joo. Se oli makea se musavideo siihen, kun oli tämmösiä extreme-urheilijoita, mitä ne on? Wingsuit-liitäjiä, niin ne halusi niinku kuvaa meille siihen musavideoon, jossa Norjassa ne hyppiä kuvasi sit GoPro-kameroilla ja siitä löytyy sellainen musavideo, missä on vaan niiden matskuu siitä. Nice. Saksofoni, wingsuit,
Junkka, räppi, kombo, ihan hauska. Liian vähän kyllä tehty mun mielestä saksofoni, wingshoot, junkka, räppi. Niin. Tekin, että se on hyvä, että täytitte, kun onhan selkeä tilaus ollut. Joo, kyllä, selkeästi. On kuitenkin vähän isompaa toi. Joo, emme sille tilauksesta niin, sitä tehty, aivan. Mutta olisi voinut ihan hyvin olla. Joo, siis todellakin. Sieltä Briteistähän se junkkakin on, että tavallaan siinä liikuttiin vaan niinku edelleen samalla laarilla, mutta ehkä vähän eri laajassa. Mutta mitä siinä nyt sitten tapahtui tässä välissä, että se yhtäkkiä olikin semmoista valosampaa se musiikki? Joo, mä vedin esimerkiksi sieniä kerran ja sitten mä sain semmoisen jotenkin kelan siinä. Tämähän voisi olla vähän tälleen chillimpää ja rakkaudellisempaa tää musiikki. Ymmärrän. Mites sitten... En sano, että on ainoa syy, mutta sillä saattoi olla vaikutus tähän asiaan. Okei. Mutta kuitenkin niinku silleen, että lähdettiin sieltä ihan synkästä laajasta ja sitten päästiin sinne kirkkaaseen laitaan, niin jonkinlaista ajatustyötä siinä varmaan on tapahtunut sinne välissä. Kyllä siinä jotain on. Ehkä se on jotenkin myös niin kuin... Mä koen kuitenkin vastuuta silleen muusikkona, että mitä mä niin kuin pusken ulos, niin en mä halua olla vaan niin kuin semmoinen nihilistinen tyyppi, joka vaan valittaa, että miten paska tämä maailma on. Että kyllä täältä löytyy hyviä asioita myös. Niin siis, ja muutenkin, että yhden näkökulmasta voi lypsää vaan tietyn ajan. Niin kuin, että sitten, tai voihan sitten tehdä varmaan pitkänkin uran, mutta siis väkisinkin alkaa toistaa itteensä. Että täytyy löytää joku muu paikka, missä seisoo ja katsoo niin kuin maailmaa. Niin. Se on kai aika väistämätöntä monella, tai ainakin musa muuttuu ihan, että kun ei jaksa tehdä samaa. Joo. Kyllä mä, ehkä se on niin kuin kehityksenä hyvä, että se menee niin kuitenkin positiivisempaan suuntaan. Noinpäin, niin joo. Ihan ihmisenä oleminen ja musiikki myös, että osa se jotenkin hassu, jos onks se menisi niin positiivisesta negatiivisempaan, että se olisi jotenkin hassu. Onko joku, joka on aloittanut helvetin niin kuin ilosella ja mennyt ihan death metalliin? En mä tiedä. Niin. Tiedätkö, kun tällaisia... pop-tähtiä, jotka... Jari Sillanpää niin kuin menee siltä. Joo, Jarella meni, mutta joo. Appi, kun olet terveisin, silloin oli Jari Sillanpää juliste nimmarin vielä jonkin vuosi sitten seinään, mutta ei ole enää. Valkoista unelmaa. Just näin. Oliko valkoista unelmaa vai? Valkea unelmaa. Ansaitse kultasuihkunut. Voi jumala. Sinä ansaitse multaa. Mitä se mikä viisi se nyt olikaan? Joo. Ja mä... Fuck Jari Sillanpää, by the way. Joo, fuck him. Yeah. Mutta tästähän me voitais kuunnella siitä Exitus-levyltä yksi kappale. Puhuttiin, että voitais jotain musiikkia soittaa, niin ihan... Joo, ehdottomasti. Muistutuksena itsellekin, että mitä... Mikä sulla oli mielessä? No mä ajattelin se outro, missä on Davo Messissä, se biisin nimi, että se oli sit siinä, kun jengi ei vaan osaa pitää turpaansa kiinni. Tää on tehty 2008. Tässä on shotkelma katkeruudesta, informaatio todellisuudesta loppuvasti. Ihan sama kunhan loppus vaan poistuu, mut se poistuu. Ollaan luovuttu vuosi sitten toivos paremmas huomisesta, nyt se kostautuu. Kunnolla on ollut miten kunnas, aina luonnosta luonut kummasta. Jos sitä ei tarvittais, niin ei kaivattais tyhjyys. Puolet idiootit tiivissä tyhjyydes tyhmyys. Vääntämäs rautalangas joka ikistä asiaa. Taas takas pinnalle pakottaa. Tiedän mihin suuntaa. Nekin satana paskata tahta ajatukset pitäis suuntaa. Mut ne konkretisoituu. Henkinen seinä muutuu kylpyhuoneen periks. Mihin veri sit roiskuu. On nyökytellyt demonille depressiossa. Sen takia se peli jo periroiste. Mut jos ei ois tasapaino, ihmisiä ei ois. Maailmanloppu tunnustamista erilaisista pois. Ja jos ois sen aika, niin miettii pois. Et miten helvetistä me päästään täält pois. Vaihdat jonne tonne muistoissa vielä. Päätänsä puistelee jo luistelu siellä. Ja klaaran huomat niinku toistenkin täytyy. Pohjalta poki tullu sieltä sit käytyy. Ja sanat lähti liitoon, ylätalja liitto on nähny nukkumatti viikkoon. Se oli sit siin, kun jengi ei vaan osaa pitää turpansa kiinni. Niin, ei voi ottaa.
kohta oppi haastat jäämät nokkii maasta. Tullut tulevaks puhtaasta saastaks. Voidaan vielä puhua tästä virallisesti vihaisesti. Mikä vaan virkistää, voit kiittää peitsien terän piirtää kasvoin pintaa. Työtää sit syvemmälle, tykytys pikkuhiljaa loppuun kun se uppo rintaa. Ulos hengitys tuntuu tulet, ei se oo uusi tunne. On sylkenyt tuhkaa ja on stressi maistuu savulle. Muovautuu monenlaisista henkilöistä nyt samanlaisiin. Kun henkilö kyseessä kysymyksiin saa silloin vastauksiin. Sit voi miettiä mikä on tärkeet, mikä on jälkeenkäyvä. Välin pitämättömien turvat pysyy pintunäyttä. Saatin paikan, ei tarvii kättä pidempää täyttää. Se hoituu pelkällä olemuksessa, kunhan ruumiin säkkei täyttää. Niin. Ja se oli sit siin, kun jengi ei vaan osaa pitää turpaansa kiinni. Siis vanhat jannet on ne muistoista vielä. Päätänsä puistelee ja muistellu siel. Ja klaaran huomat niinku toistenkin täytyy. Pohjalta kotiin tullu sieltäkin sit täytyy. Ja sanat lähti liitoon. Ylätalja liitto on nähny nukkumattiin viikkoon. Se oli sit siin, kun jengi ei vaan osaa pitää turpaansa kiinni. Nokeri laimentuu, mun painettuu sanaa. Jengillä on reitit niin apeet, ettei niit kannata rapaa. Polulla kaidella kapella, pölis raidalla rapeena. Palaa painavaa takena, ettei aina vaan tapellaa. Sitä vaan, rikko rakentaa. Mitä tilaa sitä saa, kyllästynny uusi maa. Ja sama feilu uusi stars. Ja sama feilu uusiks taas. Vanhat jannet on ne muistoista vielä. Päätänsä puistelee ja muistellu siel. Ja klaaran huomat niinku toistenkin täytyy. Pohjalta potki tullu sieltäkin sit täytyy. Ja sanat lähti liitoon. Ylätalja liitto on nähny nukkumatti viikkoon. Se oli sit siin. Kun jengi ei vaan osaa pitää turpaansa kiinni. Ja niin. Ja se oli sit siin, kun jengi ei vaan osaa pitää turpansa kiinni, siis niin. Ja se oli sit siin, kun jengi ei vaan osaa pitää turpansa kiinni. Niin. Ja se oli sit siin. Niin. Ja se oli sit siin. Kyllä, Julma Herja ystävät. Siis on 3 jakso 5. Meillä on Henri Noire vieraana. Just kuunneltiin biisi, se oli sit Siin featuring Davo. Ja sinun mainoksesi tässä. Kukas meidän mainostaja oli? Eli sponsorimme dogbrothers.fi, eli keppitappelijatkin tukevat Julma Herja ystävät asiaohjelmaa. Tukekaa tekin ja käykääpäs kokeilemassa kepittelyä. Haluaisin kysyä tästä biisistä, että minä vuonna te nauhoittelitte tätä ja missä tämä nauhoitettiin? Tämä on nauhoitettu Kapteenin kadulla, Katumikon vanhassa kämpässä. Okay. Siinä, Seahorsen edessä. Okei. Okay. Olevassa talossa. Sinne tuli ukki heittämään verta. Siellä myös. Pakko sanoa tähän, että vaan, että kuulostaa vieläkin niin vitun freshiltä, että se on vieläkin tuoreen kuulonen ja sitä ei voi joka päivä sanoa kaikesta. Joo, kyllä siis silleen, niin kuin, etenkin tuotannollisesti oli kyllä niin kuin Katumikolta erittäin hyvää tuotantoa. Joo, mutta sitten toi just se tuotanto ja biitti, niin kuin se just tässä puhuttiin sitä flown pakottamisesta, niin se tekee siitä niin kuin vieläkin tolleen tosi relevantin. Joo. Muistan, etenkin Davo, siis silleen ihan edellä aikaa se niin kuin räppärinä. Tai ihan niin kuin loistava perse. Kyllä mäkin oltiin ihan hyvin, mutta Davo veti voiton. Oliko teillä niin biitti valmiina ja tekstit valmiina, kun menitte sitä nauhoittelemaan, vai miten se eteni se homma siinä? Me oltiin tehty toi biisi ja sitten sendattiin se Davolle. Kyllä sitäkin näki siellä Punavuoressa. Tuli itse hengattua, vaikka en asunut siellä, niin aika paljon tuli siellä Davon luolassakin käytyy muutaman kerran. Ja muistan kyllä sen hyvin sen hetken, kun Davo soitti mulle ja sitten se oli jotenkin tosi fiiliksissä tosta, kun se oli niinku kirjoittanut toi ja se oli sit, tästä tulee kova homma ja sitten mä tiesin kanssa heti, että no niin nyt kuulostaa hyvältä. Olin kyllä tosi iloinen, että saatiin hänet tohon biisiin messiin. Kyllä. Niin sillä on tavallaan 2 versea tossa. Niin kertsi ja versi. Joo. Niin, mä oon kuullut Davon räppäävän noit versuja ja huukkii siis keikalla. Hyvä. Niin kuin ihan, että se ihan ansaitusti. Joo, niin ihan takaa. Mut joo, mä just tuli vaan, että mistä toi muistiaakin on tullut, niin nyt muistaa, että tämä helvetti vielä. Mutta ehkä se Davo puhuu mulle ja aistille kanssa vähän siitä, kun se sanoo, että jengillä on reitit niin apeet, ettei niitä kannata ravaa.
ehkä se herätti myös sitä sieltä. Ehkä ei niitä kannata olla ihan loputtomia ravaa niitä apeita reittejä. Niin, että vähän iloisempaa voisi tulla tulevaisuudessa. Se on kyllä sääli, että sitä Davon Tundraa ei koskaan tullut ulos. Ja sitten toi Davo ja Asan yhteislevy, voi herran jumala, se oli hyvä. Oli siis, niin helvetin hyvä, siis, että mä olisin siis sillä oli niin paljon matskua, se soitti kans siellä se studio semmosia biisejä. Mä vaan niinku ihmettelen, että miksei ne on ikin julkaista. Aivan niinku... Davo, jos kuuntelet, niin Mercy Records kyllä julkaisee Tundran. Me voidaan tulla hakemaan ne tiedostot ja liittää ne kaikki yhteen. Joo. Sehän oli vissiin äärimmäisen lähellä. Eiks Kasperihan oli sitä julkaisemassa Ähkyn kautta joskus? Okei. Okay. Se oli vissiin aika pienestä kiinni, ettei se tullut ulos, mutta sitten jotain tapahtui. Miks mieli kertoo tähän yksi tarina, että mä kerron sen mikin takana sitten tuossa. Etkö sä niin miksannut jo jonkun? Joo, se oli se Asa ja Davo se yhteinen, mä tein sitä osaa, mutta sitten Davo halusi jatkaa sitä itse ja haki kovan levyn, mutta sitten se ei kenellä mennytkään sitten eteenpäin. Et siis mä muistan vaan, kun niitä versuja kuuntelin siinä niin kuin miksatessa, mä oon, vittu. Niin, kuin niin tiukkoja juttuja, niin kuin Asakin sen tajunnan räjäyttävä, päräyttävä, räväyttäjä, mä tokeen asiakunnus. Eikö ne on ollut välillä siellä YouTubessa, sitten ne on poistettu? Ja niin, siellä on ollut muutenkin se... aika paljon näköjään vähän tämmöistä soutamishuopaamista. Niin kuin, mut... Monta biisiä sä ehdit miksata sitä? No mähän editoin niitä, että siis... Että mä sain siitä kuvan, että en mä vielä edes päässyt silleen miksaamaan sitä hirveästi. No paljonko niitä alintabiisejä? Oli niitä ja sitten siinä oli vielä se, siinä editoinnissa oli niin, että niitä ottoja oli siis niin kuin Asalt ja Davot, siis niitä oli aina sama vers kymmeniä kertoa, että sieltä piti jotenkin löytää sinne niin kuin, että löysinkö mä sitten väärät vai mitkä, että oliko näkemystä, mutta sitten Davo päättikin, että hän tekee sen itse, mutta se oli kyllä sellainen levy, että sen semmoinen niin kuin sen mä haluaisin kuulla julkaistuna joskus, se oli ihan törkeä siisti. Ja muutenkin Davo niin kuin noinkin taitavaksi kaveriksi niin aika vähän julkaissut, niin kuin miettii. Että... Rikollisen vähän. Joo. Missä ne kovalevyt nyt on? Niin, pitäisikö lähteä kilikalihommia bootleggaamaan? Joo. Kyllä mä uskon, että toi Tundra vielä joku päivä tulee. Mut kaipa niin, jokin on joku sadan biisin semmoinen. Niin, joo, CD-boksi. Mitä se Wu-Tang teki? Se teki vaan sen yhden kappaleen siitä jostain. Ai niin, tommonen. Ja Dixadehän teki joo, Suomessa sen yhden. Kyllä se olisi hyvä saa Vinska ulos siitä, niin loppuisi tämä saatana keskustelu. Tuolla jauhetaan 20 vuotta myöhemmin vielä tämä saatana keskustelu. Yeah. Oikeasti, 2004 tuli sinkku, niin kuin täällä päin sanotaan. Joo, kova biisi. Kova biisi. Ja oliko siinä joku toinenkin biisi sinä sanotaan? Niin kuin meillä päin sanotaan, joo. Okei, okay, oliko? Niin kuin meillä päin sanotaan, okay. Joo. Ja. Kuitenkin. Ja. Joo. 20 vuotta myöhemmin me ollaan täällä. No mutta nyt me ollaan tässä ja nyt tässä on Henry Noir. Henryn oire, Henry Noire. Ja te teette Low Steezin kanssa nyt uutta musaa. Miten tästä niin päädyttiin tähän sitten? Henryn Noireeseen. Se lähti käyntiin 2019. Toi vähän loppu toi mun ja Katumikon Emesis-bändi. Tässäkin vähän tää sama asia, ettei ketään voi oikein pakottaa tekemään musaa tai taidetta. Et se on kuitenkin lähettävä siitä omasta halusta tehdä. Niin sit mä niinku kelasin, että kuitenkin Emesis oli bändi, että sit siihen... Se oli kuitenkin, että sit piti tehdä just Mikon kanssa. Mulla ei ollut muita tuottajia sillä lailla, että mä tein eksklusiivisesti hänen kanssa musaa. Niin sitten kun se loppui, niin otin yhteyttä Olpec-tuottajaan. Ja se olikin niin kuin eka biisi, minkä mä tein Henry Noiren nimellä, niin se Suurta Unta-kappale. Siitä se lähti. Ja sitten tutustuin muihinkin tuottajiin, muun muassa Uno Buenoon, joka sitten tuotti suurimman osan tuosta mun debyytti Obsidian albumin biiseistä ja pikkuhiljaa siinä meni se, mitä mulla meni. Aika monta vuotta saada toi Obsidian-levy valmiiksi. Se oli aikamoinen prosessi saada aikaiseksi, mutta se vuosi sittenhän se tuli. Mut joo, se jotenkin, kiitos Olpecille, se oli niinku, siltä mä sain yhden biitin ja siitä se niinku lähti.
ja tosiaan Henri Noiren nimessä se putos mulle se nimi, kun tein semmoista Oire-nimistä biisiä ja sitten siinä jossain vaiheessa laineessa tuli, että miten mä niinku itse oireilen tästä maailmasta. Sitten mä kirjoitin Henrin Oireista. Miten se me yhdistän noin? Henrin Oire ja Noir. Mä oon käynyt ranskalaisen koulun. Niin, se, oli just sanomassa, että tähän täytyy se ranska-homma. Puhut ranskaa ja oot käynyt ranskaa. Joo. Mut, eli tämä Noir. Joo, mutta siis mun nimi voi niinku lausuttaa ihan mitä itä haluaa. Mutta Henri Noire on mun mielestä se kuulostaa foneettisesti kivalta. Mikä sulla on konseptina sitten tuossa Henri Noires, kun ollaan nyt aika hyvin saatu Emesis ja Aistia, Emet on jotenkin konseptoituu, niin onko sun sille joku lyhyt kuvaus, että mitä, jos joku nyt ei ole kuullut, ja niin miten sä nyt myisit, että käy kuuntelee koskaan? Se on... Mä sanoisin, että tämä on niinku mulle henkilökohtaisesti, tämä on terapeuttista tehdä tätä. Et mä yritän olla niinku rehellinen näissä Henri Noiren biiseissä, että se kuvastaisi mua ihmisenä mahdollisimman paljon. Että miten mä koen tätä maailmaa. En ehkä niin paljon puhu ulkomaailmasta näissä biiseissä, mä puhun mun sisäisestä maailmasta enemmän ehkä Henri Noiren kamassa. Mutta se, että mitä mä nyt sanoisin ihmisille, jotka haluaa käydä tsekkaa, niin mä yritän tehdä vahvaa musiikkia, voimakasta, niin kuin kuitenkin semmoisella taiteellisella lähestymisellä tehtyä musiikkia. Ja mulle tää on semmoinen niin kuin musiikin teko aina ollut, mutta etenkin nykyään, niin se on vähän semmoinen, että mun on melkein pakko tehdä. Että se antaa mulle semmoisen niin kuin tosi merkityksellisen syyn olla täällä ja elää täällä. Et jos mulla ei olisi musiikkia, niin mulla olisi vähän silleen merkityksetön olo ehkä jossain mielessä, että se pitää mut jotenkin tiellä. Pystyn käsittämään oikein hyvin. Musiikin tekeminen. Ja uskon, että tulee olemaan niin kuin aina. Et mä en näe, että mä ikinä lopettaisin musiikin tekemistä. Tämä on niin merkityksellistä puuhaa itselle. Ja hauskaa. Tämä on niin kuin, etenkin tämä on äärimmäisen kivaa. Ja keikkailu on kivaa. Hei, tästä asiasta seinää. Mä vaan heitän tämän meille muistiin. Hitto, että olisikin muuten makea tehdä jossain vaiheessa tulevaisuutta, niin Julma Henri, Posse-biisi, niin että vieraat, meillä vierailee tyypi vetäisi Loustis vääntäisi semmoisen hyvin muuttuvan biitin, ja sitten sieltä tulisi niin kuin meidän vieraat, jotka on käynyt vierailemaan ohjelmassa, heittää 8 tai 16. Hyvä, hyvä idea. Erittäin iso potentiaali, nyt kun ääneen sen vielä sanoit tässä ihan lähetyksessä. Joo, sanoit, että tekin saatte tämän tulille. Niin. Mehän voitaisiin oikeastaan tehdä silleen, kun me tällä studiolla tämä kuvataan, että tällä studiolla jossakin jaksossa nautettaisiin kerralla koko paskus. Joo, jengi tulisi versut mukana ja sitten... Erikoislähetys, joo. Siitä meinaa tulisi vähän pidempi, mutta mitä sitten? No joo, mutta mistä tämä harkinta? Joo, tuohon vaan jonoon räppäreitä. 10 metrin jono ja yksi aina tulee tähän räppään. Seuraava. Julma Henri ja ystävät, sinun mainoksesi tässä! Nimenomaan miettikää mikä rosteri. Ja kaiken maailman taiket ja messit, sun muut saatanan tukielättäjät. Tänne sitä vitu rahaa nyt, saatana. Elmu kans tänne sitä nimenomaan. Ihan oikeesti, mä en tiedä mitä vitun nuotin piirtäjiä te tuette, mutta tänne sitä vitu pätäkkää nyt, perkele. Taide on niin monimerkityksellistä. Mä muistan yhden, eräs herra sai apurahan, koska hän maalasi erilaisten juustojen tekstuureja. Jumalauta. Me voidaan maalata juuston tekstuuri tänne. Pannaan erilaista. Osa aurajuusto, mä vedän Rockfortin. Niin se on ja tehdään luotin näistä kaikista. Tiesittekö tätä asiaa, mutta mä oon koulutukselta niin juustoneuvoja. Joo niin. Mulla on erikoisammattitutkinto siis tässä asiassa. Onko se niinku juustosomelier? Joo, tai se on affineur. Itse asiassa, mä en oo affineur. Affineur on semmonen, joka on ravintolassa niinku juustojen sommelier. Mut mä oon vaan niinku ruokamestari ja juustoneuvoja. Juustoneuvoja? Olen käynyt tämän koulutuksen. Onks tää vähän niinku lähihoitaja ja sairaanhoitaja? Sairaanhoitaja ja juustoneuvoja? Sovitaan näin. Okay, hei, äkkiä tärkeä kysymys. Jos me on ammattimies paikaa, niin mitä juustoa sä suosittelisit? Mikä on semmonen nyt, kun täällä on jengi, me kuullaan, meillä on seuraajat sinun mainoksesi tässä, niin mikä juusto olisi semmonen, mitä sä pystyisit semmonen niin kuin kulttijuusto tai... Okei. Mut on kysytty tätä aika monta kertaa ja siis mä oon kyllä sitä mieltä, että
Tämä on vähän vaikea kysymys, mutta jos joku yksi juusto pitäisi valita maailmasta, niin se on semmoinen kuin Epoisses. Epoisses. Ranskalainen semmoinen pehmeä kittipintainen Burgundin alueen viinimäskillä pesty helvetin haiseva juusto. Ja se pehmeä vai? Joo, semmoinen ihan valuva. Onko se sel, mikä tulee, tiedätkö, siis niin kuin... Siis lusikas tyyli. Se on joo, niin se on lusikoitava. Tossa on tota, joo, siis itse kävin raflassa tossa. Napoleonin siis lempari. Mä kävin Kareliassa joku aika sitten. Se on ravintola Karelia, sinun mainitsi tässä. Tota, heil tuli, niin onko se missä on erittäin siis niinku vitu dänkkinen se fermentoinnin maku? Siis erittäin vahva. Joo, se on tosi vahva tuoksu. Joo, jätkä on ammattilaisen maku sit, koska niin se on, mä oon syönyt kaikenlaista ja mene siihen tarkemmin nyt. Mut kuitenkin juustojakin myös. Ois pitänyt tuoda tänne sitä juustoa, helvetti. Ensi kerralla tuon. Niin, asia. Siis siinä oli niin vahva fermentoinnin maku, että se meni itsellekin silleen, että aika niinku rajaa. Ja siinä on niinku ammoniakkinen. Siis niin todellakin on, joo. Jälkeen. Kyllä. Okei, okay, myydäänkö sitä sitten, saako sitä helposti Suomesta? Kyllä sitä saa. Kyllä sitä niinku saa ihan hyvin varusteluista. Niinku, mutta on se aika harvinainen. Siinä on niinku voimakas arvo. Joo, siis testatkaa Epoisses. Se on okay. Yksi maailman parhaista juustaista. Mene siinä testi. On se varautua kokemukseen. Toinen kysymys vielä nyt sattumalta tähän liittyen. Mikä olisi jatka, niin kuin, jos sä teet treffeille just tarjottiin, mikä... Miten jatka rakentaisi, mitkä olisi ne elementit siinä? Tärkeät pointerit ja elementit, koska mulla on omat niin kuin, tietämys tästä näin, mutta kerro meidän kuulijoille, koska meillä on nyt ihan ihminen, joka on koulutus. Kyllä. Hyvä kysymys. Kyllä mä oon itse sitä mieltä, että jos lähtee tekemään juustolautasta, niin kyllä mä itse olen aina tykännyt vahvoista mauista. Suomalaiset luullaan, että ne haluaa syödä vain mietoja juusta eikä hirveän vahvoja, mutta totuus on se, että kyllä pitkään kypsytetyt juustot on, sit kun on laatujuustoja kyseessä, niin kyllä melkein kaikki niistä tykkää. Et laitetaan tähän nyt vaikka tämmöinen loistava juustotarjotin, olisi vaikka ranskalainen 36 kuukautta kypsytetty luomu Comté. Se on yksi. Mikä se semmoinen? Comté. Se on semmoinen kova alppijuusto, okay, semmoinen kittipintainen iso pakko. Suolainen kova juusto. No niin, jatketaan. Kouda alppi itse kova juusto. Joo, lehmänmaidosta. Sitten voisi olla yksi lampaanmaitojuusto, semmoinen puolikova vai pyreneeltä semmoinen kuin Osso Ihati. Se on aivan loistava juusto. Siinä olisi kaksi semmoista hyvää kovaa juustoa. Sitten ehkä jostain muustakin maasta joku juusto, niin joku hollantilainen hyvä vaikka... joku maustettu gouda voisi olla siinä esimerkiksi semmoinen, mikä se on suomeksi, fenugreek. En muista, mikä se on suomeksi, mutta sillä maustettu... Siis fenkoli on vielä. Se ei ole fenkoli, mutta se on sen sukuinen. Mikä se on uudestaan? Fenugreek. Vittu saa. Ei nyt jää arvuttelemaan, mikä se on. Esimerkiksi semmoinen. Sitten joku hyvä sinihomejuusto siihen. Mun mielestä gorgonzola dolce, hyvä semmoinen kypsä dolce siihen. Ja, miksei vaikka toinenkin sit hyvä sinihome, oikein laadukasta, vaikka Papillon Roquefort siihen. Saint-Agur. Ja sitten Prix de Meaux, maailman paras brie. Saint-Agur on erittäin hyvä sinihomejuusto. Loistava. Ja jos nyt haluaa aloittaa jollain miedommalla, niin joku kiva semmonen pehmeä vuohenjuusto siihen. Tällä pääsee jo pitkälle. Mitäs muuta siinä pitää olla? Siinä on niin juusto, mutta... Sitten... Niin, tarjottimelle. Niin. No siihen kannattaa sitten erilaisia hilloja, muutamaa vaikka jotain kirsikkahilloa, viikunahilloa, pähkinöitä, hyvää maalaisleipää, miksei vaikka jotain pateeta, joku hyvä maksapatee siihen ja... Ilmakuivattu liha. Kyllä, aivan. Joo, siis Espanjasta, jaisin. Siis Iberikoa, jotain oikein semmoista niin kuin monta vuotta kypsytetty Iberikokinkku siihen ja usein nostaa niitä niinku tuk-keksejä sun muuta, niin niitä ei kannata. Mitään tommosia suolattuja keksejä ei kannata ostaa. Entä semmoista table water? Niin, jotain semmoista, just miedonmakuisia. Mutta entä sitten rypälehommat, onko ne ihan niinku mennyttä? Rypäleet on ihan ok, mutta jos on viini, niin se ei ole hyvä yhdistelmä. Et jos se on rypäleet ja viini, niin ne vähän clashaa. Joo. Mutta kuivattuja hedelmiä, kuivattuja viikunnoita, kaikkea tommoista. Joo,
Siis kannattaa tutustua tähän. Niin kuin... Pystytkö sä olemaan? Ehdottomasti. Tämähän meidän Juuma, Henri ja ystävät, niin kuin, tämä on huippuhetki. Siinä oli niin kuin dataa nyt silleen. Pystytkö mikä... laittaa meille nämä tekstinä, nämä juustolistat, niin laitetaan sitä kuvaukseen, just niin saa jengi. Totta kai. Ostaa. Mä just ajattelin kysyä, että osaako joku tuo seuraajista ranskaa ja kirjoittaa noin, mutta jos sä jaksat, niin se olisi... Niin sit mä otan kanssa talteen. Joo, joo, kynä ja paperi tänne. Tuli nälkä. Ehdottomasti. Joo, siis, heitätkö meille vähän teidän kampetta soimaan, niin saadaan vähän tähän tätä nykytilaa kuunneltua, eli Henri Noiren uutta kampetta. Juuri näin. Loimutus. Käykää kuuntelemaan Don Appetit EP. Viime vuoden lopussa julkaistiin tämmönen mestariteos Steezin kanssa. Ja sattuneesti siis Don Appetit. Joo. Kyllä. Mä oon vaan rakentunut tällaiseks. Pakko hoita homma koti jälleen kerran, yes. Joka biisin kynnykselle seuraavalle. Silloin kun mä syljeskele, en oo mitään vaille. On tasapaino vartija taidetta puolustamas. Tää on pysyvää, turha muusta huolestua. Ihmisellä on tarkoitus kulua se. Tälleen ei joudu kriisin eksistentiaaliseen. Yritä smokkaa enää iltasiin. Se on mun tapa sulkee iltakin. En jaksa tilanteita sosiaalisiin. En kestä ihmisiä pinnallisiin. Ylhäällä, syvällä, muistiossa kivut. Välillä tahdon sytyttää noin sivut. Täällä päin ei sääli enää heru. Mut ei tää oo pahan tavoittelu. Paistoo priimas tules. Hiljaa hyvä tulee. Pompoon noire ja loustiis. Smoky. Paistoo priimas tules. Hiljaa hyvä tulee. Pompoon noire ja loustiis. Pragmaattinen kuin tekoäly räpätes. Teen geometrisesti kokonaista säpäleistä. Tää maailma teki musta äkäse. Siksen pelkästään humiseni tätä tee. Oman taideterapian tavoittelua. Ja tämä taitaa olla silkaa aloitteluvasta. Flowlla hoida synkiä ajatuksia. Varjat sanat tuksina. Poliittinen korrektius tappo komedia. Älä puhu, joku saattaa loukaantua. Somevideoiden universumissa. Voi muutan viitin viikin mustaks. Rattaatavilla erilaisiin otuksiin. Me VST, Panteri versus Sopuli. Joka solu kitu, kun demosisoi. Tän ajan henki minut demoralisoi. Paistoo priimas tules. Hiljaa hyvä tulee. Kompoon noire ja loustiis. Smoky. Paistoo priimas tules. Hiljaa hyvä tulee. Kompoon noire ja loustiis. Paistoo priimas tules. Hiljaa hyvä tulee. Pompoon noire ja loustiis. Noire ja loustiis. Paistoo priimas tules. Hiljaa hyvä tulee. Pompoon noire ja loustiis. Noire. Smoky. Ihan vitu jepa. Julmaheria ystävät. Season 3, jaksossa 5. Me matkaamme täällä aika-avaruudessa tällä kivikimpaleella. Joku kertoi mulle, että se ei meekään semmoista ympyrää tää meidän pallero täällä, vaan se menee ihan miten sattuu satana tällä lailla. Ai. Että jos huimaa, niin se saattaa johtua myös siitä hirveetä vauhtia. Kyllä sehän radallaan menee, et mä en tiedä. Niin, mutta sillä lailla niinku tällä lailla. Elliptisesti. Niin. Joo. Että se menee jotenkin vinossa. Niin, onhan se tiltattu. Siksi meillä on kesä ja talvi. Ei, mutta sillä niinkään tällä lailla. Ainakaan se ei ole litteä, lähdetään siitä. Tässä on semmoinen loputon merkki. Niin, kyllä siinä jonkinlaista kehää nyt menee kuitenkin. Mistä te tiedätte tätä? Siis tämä... Koska se on tieteellisesti todistettu. Koko galaksi jotenkin, joku juttu liikkuu ihan päin vittua. Niin, se niin on totta selvä. Kai siis se galaksi sisällä pyörii sitten siellä, että kyllähän se tekee niin. Siis tällaista... niin kuin korkkiruupia psykedeelliseksi hommat. Mutta tollanen niin se saattaa aiheuttaa ihan huimausta jos aamulla niin kuin lähtee tosta. Ei me tämän maapallon massa on niin valtava että se ei me ei voida aistia sitä liikettä. Kyllä jotkut on herkempiä kuin toiset. Mä en tiedä mistä. Mutta sä olit myös sushikokki. Joo, se kyllä. Mites kauan toi niin kuin me tiedetään että Japanissa siis sushikokin hommat kestää
vuosikymmeniä valmistuu, mutta Suomessa ei olla ihan niin tarkkoja. Joo, ei, mun ei tarvinnut tehdä Tamagoa harjoitella kahta vuotta ennen kuin pääsin tekemään seuraavia tehtäviä. Mutta joo, siis Munkkivuoren ostoskeskuksessa on tämmöinen kuin Sushi Sania, siellä on töissä. Olen käynyt ja voin suositella erittäin lämpimästi. Mä en ole edes mikään sushi suuri ystävä, mutta laaturuokaa, laaturuokaa, menkää tsekkaan. Menkää. Henrikin kävi siellä viime viikolla. Taisitte tykätä. Just avaruustiloissa niin saavuin sinne ja oli kyllä erittäin hyvät niin kuin sushit. Kiva kuulla. Se riisikin oli niin kuin, miten se saadaan niin semmoiseksi tiukaksi? Laitetaanko siihen jotain niin kuin? Se onkin sit semmonen juttu. Vai saa se, tästä puhua? Saa. Kyllä mun mielestä se on niinku, se on jotenkin se pitää pestä se riisi. Ja mä oon aina miettinyt sitä silleen, kun sitä siinä niinku pesee ja se pestää sanotaan silleen 5 minuuttia vaikka sitä kylmästä vedestä riisiä, niin se puristusvoima ja se niinku tapa, millä se niinku vesi liikkuu siinä, että joka jyvä käy siellä hieroutuu toisiinsa. Et se on niinku taiteellinen tilanne ja sitten kun siihen keskittyy, niin se siinä on jotkut susijumalat on sun puolella silloin, kun oikeasti keskittyy ja haluaa tehdä mahdollisimman hyvää susia. Mä oon sitä mieltä, että vaikka tää onkin tämmönen 5-6 vuotta mä oon susia tehnyt ja tää on loppujen lopuksi, tässä ei niinku näitä raaka-aineita ihan hirveästi ole ja työvaiheita, mutta mä koen, että tossa on tosi tärkeää, pyrkii kehittymään joka päivä, kun tekee. Vaikka sä teet sitä samaa juttua, niin aina niin kuin yrittää tehdä astetta paremmin. Ja se on japanilainen termi, se on kaizen, constant improvement. Se on hyvä niin kuin lähestymistapa elämään ja sushiin. Mutta eikö se ole sushiriisin, niin kuin mä jäin vielä tähän riisiin hetkeksi, koska tämä on se on se pääjuttu siinä. Mutta eikö se joku etikka tule siihen niin kuin nimenomaan mausteeksi? Mikä se on? Siinä on niin kuin riisiviini, etikkaa, suolaa ja sokeria. Just. Ja aika paljonkin sitä sokeria. Että se monet, sanotaan buffet, sushi, mesta, jos menee, niin se saattaa olla tosi mietoa se riisi. Että ne ei sitten käytä tarpeeksi paljon sitä työstölientä, mitä me kutsutaan työstöliemeksi sitä. Ja sitten sinne, wink wink, kombulevä. Teette kotona sitä sushi, niin laittakaa sinne keitin veteen kombulevää vähän. Sillä saa semmoisen autenttisen pienen merimäisen tunnelman siihen mokkiin. Se oli helvetin hyvä se miso-keittokin, täytyy sanoa. Oli vähän flunssan oireita siinä, niin se kyllä auttoi. Viimeksi tuo Aisti oli siellä tekemässä misokeittoa, terveisiä sinne. Liikaa suolaa laittoi silloin. Joo. Mutta nyt oli kyllä helvetin hyvä. Joo. Se on kiva, se vähän vaihtelee päivittäin meidän se misokeitto. Meillä ei ole sille klassinen misokeitto. Yleensähän siihen tulee vaan se niinku kalapohjainen dashi-jauhe ja sitten kombulevää ja misotahna. Siinä on se niinku misokeiton perus semmoinen. Niin kuin ihan perusmisokeitto, mutta me käytetään kaikki, kun me leikataan vihanneksi, niin käytetään kaikki niin kuin jämät, laitetaan siihen keittoon, että meillä ei tule hävikkiä niin kuin yhtään. Niin kuin ranskalainen skyyliemi. Eikö se ole just näin? Ranskalainen keittiökin käyttää porkkanakuoret, perunakuoret, sipulin kannat, niin kuin ne tekee siitä oman liemen. Ja joo, mä tykkään kyllä se, että ei mene niin kuin roskiin yhtään mitään. Että siksi se vähän riippuu aina päivästä, että kuinka paljon sitä jämää, varsinkin jos on jotain siian rasvaosaa vaikka, niin sitä viimeksi kun maistoit, niin siinä oli aika paljon sitä rasvaa. Ja kyllä mä oon kanssa sitä mieltä, että se on hyvä flunssaan, se auttaa. No palataan tähän musiikkipuoleen vielä hetkeksi. Nyt ollaan tosiaan Julma-Henri ja ystävät jaksossa 5 kaudella 3. Henri Noire on vieraana. Painakaa tilausnappuloita ja jakonappuloita ja kaikkia nappuloita. Ja hei se lahjoitusnappula! Joo, saatiin massia, saatana tuli joku 90 senttiä, vai mitä se nyt oli? Eli nyt taike, jos taike on linjoilla, niin pistää 13 tonnia sinne, siitä nappulasta. Mä en aio lähettää mitään lappua mihinkään. Niin te kuulitte sen täältä näin ja reagoitte. Joka tapauksessa palataan nyt tähän musiikkipuoleen vielä hetkeksi. Mä olin tuolla Geniuksen keikalla korjaamolla katsomassa ja jätkä oli siellä myös esiintymässä samassa illassa ja oli loppuun myyty. Chisa. Helvetin iso meininki. Eikö sä Chisan kanssa jauhaa ruokajuttuja siellä vai? En mä ehtinyt jauhaa. En mä varmaan oikein, mä en uskaltanut mennä niiden backkarille, niillä on jotenkin niin. Silleen oma meininki. En mä,
mä koen, että mä olisin mennyt sinne vähän häiritse. Mä olin Ghostface. Ois varmaan pitänyt vaan rohkeasti mennä ja esittää. Ei ne diinkaan, kun mä olin Ghostface lämpäin. Ne kyllä menee silleen, että tää on meidän backstage. Jaa. Ja ne ei siis toivonut sinne. Jaa, niin. Jos olisi tullut vastaan siinä käytävällä, niin kyllä mä olisin varmaan heittänyt pikku läpät. Jaa. Koittanut ainakin. Mutta olihan se kyllä, siis mulle toi oli, niin kuin, ja Amirille, Loustisille iso kiitos, että otit mut sinne lämpää. Se oli mulle merkityksellinen hieno asia. Jännitti jopa pitkästä aikaa niin kuin hypätä sinne lavalle. Sen ehkä ekan biisin, mitä mä ehkä huomasikin. Joo, se on kyllä varmaan, mä just mietin. Ei sitä olisi voinut mokata. Kun jätkä hyppäsi sinne, että vittu mihin paikkaan tuli heittää tää, että satana. Genius on tuossa seuraavana, että tässä on niinku Wu-Tang-faneja vittu täynnä. Siinä heitetään susille ihan samaa kuka sinne menee. Joo, no, mutta hyvin sä sen klaarasit kuitenkin ja yleisökin sen hyväksy. Ja sitten Genius... Oli vähän hämmentyneet, että se yleensä mä huomasin niistä, että mitä helvettiä tapahtui. Ja just naurettiin Amerin kanssa sitä, kun mä en niin kuin mennyt sinne lavalle sieltä, mistä artistit normaalisti menee, vaan mä vaan menin siihen eturiville ja sitten mä hyppäsin sinne lavalle. Musta se oli just oikea tapa toimia. Se on tyylikäs liikki. Joo, joo. Mä kursin Blockfesteillä kylkiluuni, kun mä yritin sieltä, mä kävin siellä jossain heilumassa, mä yritin hyppää semmoisen elementin päältä niin kuin takas sinne lavalle. Joo. Mä läntäsin semmoiselle niin kuin hessuhopo kummeli tyylillä ja mursi mun kylkiluusia. Ai saas. Jatkelle meni paremmin. Ennen keikkaa. Ei kun keikan aikana. Okei. Okay. Ai helvetti. Menikö se kuitenkin? Oli varmaan kivulias keikka sen jälkeen. Ja en muista, että se mun ei tarttunut räppää enää. Okei, okay. Sä vaan olit, pidit kylkeä kiinni. Joo, no. Ei se nyt on mitä se on. Joo. Joo. Mutta joka tapauksessa niin sitten Genius hyppäsi lavalle ja hänellä on tosi karismaattinen se ääni. Jep. Ihan niin kuin mahdoton se ääni ja kaikki ne... Se oli ihan huikea. Klassikko biisit sun muut ja se oli mahtava ilta kyllä täytyy sanoa. Joo, muistan ikuisesti. Täytyy muistaa ikuisesti. Hei, mutta tää on parasta mitä voi ohjelmalla tapahtua, koska kuvauspäällikkö taittaa näyttää, että hei meillä on nyt meidän määrätty aika alkaa. Mutta hei, mulla on vielä olla. Kysymys. Hyvä. Mulla ei ole mikään kiire mihinkään. Mä lähden tuohon yläkerran studioon tästä suoraan Olpekin. Mitäs voidaan ottaa nyt seuraavaksi Henri Noireelta? Missä sut voi nähdä ja onko sulla mitä tulossa ja mitä sä meinaat nyt? No, mut voi nähdä aika pian. Mulla on ylihuomenna lauantaina on tuossa Alppilan kultaisessa kulauksessa keikka. Pääsiäiskeikka. Siellä on kahden päivän perjantai ja lauantai. Jota punkkia ja räppiä meininki. Niin siellä on puoli viideltä lauantaina keikka ja sitten seuraava keikka toistaiseksi niin on 8. kesäkuuta Porissa. Siellä on vitun iso rotsi ja Pyrydekin. Okei, no niin. Toivottavasti tulee lisää. Pitää hoitaa, pitää olla aktiivisempi munkin tässä ja niin kuin hoitaa näitä keikkoja lisää, koska tikka on kyllä kovasti. Jätkä on studiolle menossa, niin onko tässä nyt jotakin työstössä vai? Joo, mulla on tosiaan tässä niin kuin siis kahta vai kolme kerrosta ylöspäin tässä samassa rakennuksessa, niin Olpekilla on studio siinä, niin meillä on semmoinen biisi kuin Phoenix, mikä pitäisi äänittää. No niin. Ja onhan näitä projekteja. Mulla on esimerkiksi Antti Rasi, eli aka se toinen niminen artisti, niin meillä on semmoinen 9 biisin levy melkein valmis. Se tulee varmaan tänä vuonna sitten 8. päivä niminen albumi. Ja sitten pitäisi tehdä drum and bassia Pommin kanssa, oli puhetta, että tehdään EP. Olpekin kanssa tehdään varmaan EP. Uno Buenon kanssa EP. Steezin kanssa EP. On tässä vaikka mitä. Se vähän liikaa, kun nyt on niin monta rautaa tulee, että pitää vaan keskittyä yksi biisi kerrallaan ja pistää kyllä ulos. Ja kohta tulee seuraava sinkku nimeltä Demoneita. Kuulostaa hyvältä. Mercy Records, niin kuin aina. Kuulostaa hyvältä. Mm. Siistii. Mitäs? Ja hei, pikainen lopetus. Joo, siis ihan mahtavaa. Eipähän ollut nyt tällä hetkellä, hiljaista hetkeä ei ole tässä lähetyksessä ollut. Eli nyt saatiin kuitenkin tietää, että johonkin seuraavista jaksoista tulee niin kuin pitkän linjan muusikko, musiikin monitaituri ja tunnustettu sanoittaja Mariska tulisi sitten vähän tuomaan tänne nakkifestareille vähän naiskauneutta sitten sekaan. Niin, tarkasta tämä. Just näin, tarkasta tämä ja siitä eteenpäin. Se niin, täytyy mutta tarkastaa sitten. Mutta älä aloita sillä heti. Ensi jaksossa kuitenkin kahden viikon päästä vieraana DJ Polarsol. Polarsol. Ja Julma Henri ja Los Dees
Ja Painajärjellä ollaan parin viikon päästä, vai milloin me oltiin Vantaan Vivamariassa? 13.14. vai? 12.13. No vittu ihan saa. Tuusulan Finnegans. Ja Tuusulan Finnegans. Ja mä en tee muuten vittu mitään vieläkään kuukauteen. Mä oon vaan himas. Ja nyt alkaa... Se, siellä tulee comebackia. Ei helvetissä tule. Siis se on viimeinen asia, mitä mä tekisin. Käykää kuuntelemaan sinisiä... rappuja ja punaisia hintalappuja vai? Spotifysta se on vittu Kalen paras. Ai saatana! Mutta hei, nähdään. Hyvää pääsiäistä kaikille. No hei, kiitti. Tää oli helvetin hyvä. Kiitos. Pistä Steve soimaan vaan. Ensi kertaa. Pau! Pum, pum. Henri Noinen. Tom Green. Jao. Maalamas vereni väriseks, koko tää skene mun välineen. Mun ääni ja käsikin tärisee, vittu tää heksi värisee. 6 tuntia eteenpäin, biisi jatkuu taas eteenpäin. Tauot on tärkeitä, mut jotta saatava homma taas etenemään. 20 vuotta läpi takana, siksi mä tiedän mitä mä teen. Grimeen steppiin, du